Meillä on nyt koko konkkaronkka mukana ja me lähdetään kohti Vaasaa. Moi! Tervetuloa seuraamaan Lightning-joukkueen SM-kisavlogia. Matkassamme on mukana Matias. Oi. Okei, tänään on Nikon ja Miikan källikerho. No, me jatketaan sillä, että Miika menee nyt tonne vessaan ja esitetään, että se jää jumiin sinne. Sitten mä menen ihan, että ei, hän jää jumiin, että tulkaa nyt pelastaa ja sitten laitetaan toi ovi vaan lukkoon ja että se ei pääse sieltä pois. Joo, ja me mietitään tässä tällä hetkellä kuka hyvä uhri, kuka menisi tähän källiin. Hei, tää ovi aukeaa. Hei, onks toi vessan oven lukko jotenkin rikki, kun ei toi Miika pääse pois tuolta? Miika, pääsit sä pois? Miika, ihan Ei ole. Tiia on nyt siellä ihan tosissaan avaamassa sitä. Mä oon siellä koko loppumatka. Hei! Voitko sä laittaa kuvan sieltä? On se juttu, mikä pitää sen lukossa, niin saako sä työnnettyä sen? Minttu! Nyt me kuunnellaan, minkälaisen viestin Flamet oli antanut meille tsempeiksi. Taitavia, kunnianhimoisia, humoristisia ja tulevia Suomen mestareita. Voin sanoa, että on ihan älyttömän ylpeä Salami-alumni. Ihana puhe oli Nellillä. Kiitos Elli, oli upea puhe. Kiitti Pihlallekin. Kiitos. Oli ihanat puheet, kiitti Flamet. Nyt tulee tämmönen hieno transition. Nyt. Okei, me ollaan matkalla nyt siis Vaasassa päin olevaan asemalle, missä voi lypsää lehmää. Noniin. Ja täällä Alina on jo hommissa. Arvostelu juustosta meidän vlogiin. Mikä on mielipiteitä? Valkosipuli. Juustokortti täydellinen. Piitu, näytä mitä ostit. Onks tää nyt cool? Täällä on lokin päällä lokin. Hei, me laitetaan toi nyt. Okei, sit tulee testivideo. Chili butter popcorn. Jatkamme matkaa. Noin tunti varttiin kuulemma. Nyt alkaa myrkkykarkki ja nyt Jenny valitsee eka. Mikä? Toi. Joo. Minttu. Okei, moi. Valitsen tän. Voi alkaa peli. Missä sä näet rannoja? Mua rakas vastaa. Moikka! Nyt mä sain taas tän kameran mun haltuuni ja mä oon menossa kylpyyn. Täällä on nyt meidän kylpyamme valmistumassa. Täällä on sitten meidän sauna. Nyt on kylvit kylvetty. Ja nyt me lähdetään kohti iltapalveria. Ja me ollaan myöhässä, niin varmaan tulee rakee. Oli hyvät kylvyt. Oli. Ei paparazia nyt. Semifinaalipäivä, kaikki on valmiita, kaikki on bussissa. Nyt lähdetään kisapaikalle bussilla ja fiilis on hyvä. Ottakaa meidän korvia. Kyllä. Kukas meillä täällä on? Lila. Noniin, mikäs on kisapäivän fiilis? Tosi hyvä. Voittamaan menossa. Meillä oli tosi kiva aamu ainakin Nikolla ja Miikalla. Minkä takia on tullut tämmönen Niko-nimi? Mä olen Niko Saarinen ja... Et sä voi viedä toisen identiteetti. No en, mutta leikisti. Aika samanlainen persoonallisuus. On totta. Ja mä oon Miika, eli Pikachu Miika Pikachu. Mulla on semmonen Pikachu-kukka.
Ja tässä on Elkku. Elias. Eli kuka sä niinku oot? Eli mä oon fan. Ei, vaan kuka on Elias? Elias on Nikon pelikaveri. Joo. Supernaisille. Täällä on nyt haastattelu käynnissä. No niin, kuka sä oot? Sanna. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Oli niin hauskaa tuolla pukkarissa ja mä niinku odotan. Mulla on niin hauskaa. Vähän vaan tuli fiilis, että ollaan luistelukisoissa, kun oli kylmä tuolla. No tuolla oli ne jäät, et sä nähnyt? Näin, joo. Mentiin tosiaan jäitten ohi ja oli kyllä aika kylmää, kieltämättä. Cheerleadingin SM-kilpailut meneillä, että ei olla erehdytty kisoista kuitenkaan. Wow. Hei! Hei! Mikä fiilis? No ihan mahtava! Jenna! Täällä ei tarvitse paitaa, täällä Ei, on lämmin. ei. Jee! Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Vähän kuumaa täällä käytävässä lämpätä. Hei! Moi! Miltä tuntuu? Kova. Nyt kroppalämpä ohi. On kuuma. Sairaan kuuma. Mutta nyt me varmaan, mihin me mennään nyt? Varmaan taitalämpää. Autas mua vähän. Noin. Osaat tän! Joo! Hyvä Lilla, pidä! Hyvä Laura! Hyvä tulee! Hyvä Ellen! Hyvä! Joo! Hyvä Ova tulee! Hyvä Lilla! Wow! Tää on Jossu. Ja Vanni. Ja nyt meidän mietteet. Eli no miten sul menee? No mullahan menee ihan mainiosti. Aivan mainiosti. Aivan mainiosti. Mullakin menee aivan mainiosti. Mä oikeesti I believe in asia oikeesti, koska nyt meillä on niin iso mahdollisuus tähän, niin nyt pitää käyttää se mahdollisuus hyödyksi. Oli ihan upeat mitkä nämä on testit. Ja nyt täällä on upeita heittoja. Käydään kattoo, jos sieltä heittäisi joku Elleni. Elleni tulee nyt. No niin. Laura. Check it out. Vinaillaan vapaa kiekkaa ja sitten me lähdetään varmaan kisaan kohta. Ja moi Riis! Nyt on haastattelu ja mikä sun fiilis on? Oikeasti tosi hyvä, luottavainen ja ihan todella kuuma. Säkin oot. Kiitos. Jee, hyvää tulee! Yell with us! Let's go! Pyrintö! Red and white! Sky! Hit jolla, niillä on punasta päällä! Tää on täyttä timanttia. Nyt mennään oikeesti rouvaan noin. En kommentoi. Green go to Tallinna! Green go to Tallinna! All Girls-sarjaa jatkamaan. Tämä joukkue sijoittui viime vuoden SM-kilpailuissa finaalissa 6. pisteen päässä kärkkymässä sitä 6. sijaa ja toki muutenkin pisteerot pieniä. Eli kyllä nyt tarvitsee niin kutsuttujen laikkareiden tänään onnistua. Hienoa vaikeaa lajitekniikkaa jo tässä huuto-osuudessa ja se sujuu erittäin mallikkaasti. Tämä joukkue on hakenut myös Jostain! ja vielä sinne stuntissa kierretekniikkaa tähän huudon loppuun. Erittäin hyvä suoritus. Kyseessä siis hallitseva Pohjoismaiden mestari ja se oli muuten kovatasoinen kilpailu. Siellä oli Pohjoismaista ihan kärkijoukkueita tuosta pohjoisista naapurimaistamme muun muassa. Kyllä, taitotasori tällä joukkueella riittää koviin sijoihin, kunhan vaan onnistumisia tulee. Korkeat siistit heitot alkuun, erilaisia variaatioita.
Siellä mielenkiintoisen koreografian kautta nähtiin yksittäistä stunttia akrobatiaosaamista. Paikaltaan akroa siellä. Ei ihan... Ja hienosti haettu tuo yksi stuntti kuitenkin paikoilleen vielä, joka sitä ennen vähän liikkui. Ja juokseva akrobatia nähtiin tässä. Tulee! Puolivoltit hittaa hienosti suorille. Ja stretchissä vaikea tekniikkaa, koko kierre siellä. Yksi stunti ei täysin puhtaasti pysty sitä suorittamaan. Ja upeasti. Mindit. Hienoa työtä. Alalle. Upea vaihto. Ja vaakatuplat alas. Ja eteen volteilla suoraan venyvyysasentoon pyramidissa. Pientä hakua tuossa vaikeassa pyramidisarjassa, mutta... Oh my god! Se oli hyvä semiveto. Meillä oli äsken kisasuoritus ja Lila kertoo miten meni. Meni ihan ok. Jäi vähän parannettavaa huomiselle vielä, mutta silleen voidaan olla niinku silleen tyytyväisiä tällä hetkellä. Mut ykköspyrtsi, puolivoltit, kakkossetti oli ihan superhyviä. Joo, oli tosi siistiä tekemistä ja huomiselle jää parannettavaa, mutta ollaan siis tosi tyytyväisiä semifinaalivetoon. Nyt mennään safkaan. Nyt safkaan ja sen jälkeen Poreisiin hotellille. Ai että. Aha. Niin. Se kuuluttaja sanoi, että nyt oli kyllä salamointia. Niin, se oli salaman nopea. Kuulitteko te? Salaman nopea! Tässä on onks itkenyt? En vielä. Tai siis meinasin itkeä, kun te lauloitte tsemppibiisejä. Viro, täältä me tulema! Keepap, keepap. Tervetuloa Motivaation Montulle. Täältä loppuu kaikilla kunto. Joo, toi meidän valmentaja Ama on aika tosi. Joo, en jaksais muutenkaan näitä aikuisia täällä. Vihaan aikuisia, vihaan sääntöjä, vihaan Täällä valmentaja puolustaa itseään, että en ole tosikko, mutta pidän meidän yhteistä säännöistä huolta. Mikä yhteinen sääntö? No rules! No rules! Tai sitten on vaihtoehto jäädä ja sitten... Okei, nyt on semifinaali niin veto ja nää ohi. Ja meni niin hyvin meni, että jäi vähän parannettavaa just niin huomiselle, mutta se on ihan hyvä. Ja mitäs me tehdään nyt? No nyt me mennään hotellille vähän kylpemään meidän jacuzziin saunaa. Tampereen Pyrintä Cheer-Team Live! No niin, nyt ollaan kuulkaas kisapaikalle päästään ja laatujournalismi alkaa tästä, koska Lasso pääsee puikkoihin. Tätähän te ootte oottanut! Onneksi meillä on taksi! Vähän jäissä, pienissä häissä. Nytten on laulu. Vähän jäissä. Missä? Pienissä häissä. On mulle lekalla. Puhutaan Ruotsista. No niin, ollaan saavuttu kisapaikalle. Maikki Valkku, mikä fiilis? Vähän jänskättää, mutta aika hyvä fiilis. Mikä fiilis? Fiilis? No mikä ne on fiilis tulevalla Suomen mestarilla? Bobby! Tosi hyvät fiilikset.
Sitten meillä on meidän PCT:n työntekijä Milla paikan päällä. Mitä sä oot tehnyt täällä? No mä oon tehnyt vaikka mitä, mä oon ollut joukkueiden mukana molempien ja sit mä oon tehnyt somea ja sitten näitä tuomaripalauteasioita jakanut valmentajille. Se on auttanut meidän hommia paljon. Mullakin on ihan superhyvä fiilis. Mä pääsin vihdoin tänne SM-kisakuplaan. Juhu! Onks sä keksinyt jo sun kevennyksen? En. Mä keksin sen sitten illalla. Iiris, miten menee? Hyvin. Miten nukuit? Hyvin. Mitä sä teet tänään? Voitan. Mitä? SM-kultaa. Riihis, mikä meisinki? Hullu meininki, mä kuulen mitä sä puhut. Noniin. En kommentoi. Hyvä Jeesus armeija, hyvä kaveri, en kommentoi. Ei saa olla passiivinen. Ai että mitkä heitot. Sitten tulee akrot. Winning. Oh, and I feel it. Ai että tää on upea. Meidän mikki on nyt tuolla, että toivottavasti kuuluu. Viro, täältä me tulemaan! PCT sisle siitä, että hashtag lasit päähän. Hashtag lasit päähän. Tää on kyllä kova juttu. Moi, me lähdetään nyt lämpään. Jee! Meillä on nyt ekana kroppalämpä ja sitten on taitolämpät. Ja nämä kroppalämpät on tässä käytävässä varmaankin, oletan. Kiitos Vaasa, Energitil Matchen. We love this in the lamp. Vaasa Elektriska. Kuulkaas, tiukkaa tekemistä. Muista hengittää! Pikku sneak peek, miltä näyttää kisalavalla. Ai, että tällä rupeaa olemaan kroppalämpö viimeistelyä vaille valmiina. Siis SM-kisat on niin kuin parasta paikkaa, missä cheerleaderi voi olla ja valmentaja. Kroppalämpät tehty, nyt mennään taitolämpään. Jee. Sekka tulee! Woo! Joo! Hyviä! Sit tulee hyvä! Hit! Joo! Sitten tulee, anna mennä. Sitten tulee, rauhassa vaan. Joo, hienoa. Boom! Täydellinen! Woohoo! Mulla on niin hyvä fiilis tästä päivästä. Let's go, let's go. Hyvä rauhassa. Konttapäin. Hyvä. Hyvä. Hit. Helppoa. Hyvä, pidä. Ja hit. Sanna, nyt on tässä taitoja testailtu. Miten menee? Tosi kivasti. Eilen meni tosi nopeasti, niin nyt musta tuntuu, että mä oon taas vaan hurahtanut ja kohta me ollaan J-lavalla. Wuhuu! Ihan pieni hetki. Mitä taitoja? Siis mulla ei pysy edes kamera mukana. Vähän oksettaa, kun jännittää niin paljon. Täällä tapahtuu jotain. Siivotaan muruille matto valmiiksi. Ei tarvi mennä likaiselle matolle testailemaan. Upeeta! Here with us. Let's go! Pyrintä!
Clean! Nous! Oje Aida, kohta salamoi. Mikä fiilis? Aika hyvää tosiaan. Nyt mennään. Näin hallitseva siis Pohjoismaiden mestari. Nämä kilpailut käytiin tammikuussa ja ne olivat kovatasoiset. Areenalla. Nyt sinne saadaankin jo kisamatolle Tampereen Pyrintö Cheer-tiimin Lightnings-joukkue. Vanha perinteinen yleisseura, jossa cheerleading yhtenä suurimmista lajeista. Moni varmasti tunnistaa Tampereen Pyrinnön esimerkiksi koripallon tai yleisurheilun puolella, mutta menestystä taitaa ainakin yhtä paljon olla täällä cheerleading puolella ja MM-mitalleitakin on joukkueelle tullut. Tässäkin joukkueessa yksi hallitseva maailmanmestari. Ja siellä punainen väri valtaa tämän sinisen kilpailumaton. Ja Lightnings aloittaa huudon hienolla stunttitekniikalla, jota ei varsinaisesti tässä huudon arvostelussa arvostella, mutta kun se innostaa ja tukee yleisöä. Pyrintö! Hieno! Nää on tullut voittaa. Hieno vauhdikas huuto-osuus onnistuneesti. Niin kaunista. Basket-heitoilla aloitus ja vielä seuraa erilaisia basket-variaatioita heti perään. Hyvä energia ja buuki heti alusta lähtien. Paikalta voltit. Ja siellä hieno kierre, ylösmeno yhdelle jalalle ja tässä onnistuminen. Ja näin juoksevan akrobatian osuus. Hyvä osallisuus yli puolella joukkueesta. Ansitio, hyvä. Ja tässä Arabian volteilla pyramidin avaus. Tule! Oh! Yes! Jatkuu stretch, rewindit ja puretaan tuetuilla volteilla. Hieno jatkuvuus. Käsillä seisonta stuntteihin ja sieltä puhtaasti vaihto. Yksi eturyhmä ei saanut tuota alastuloa tehtyä, mutta hyvin jatkuu ohjelma. Ja eteen volteilla suoraan vaaka-asentoon pyramidin kohdassa. Upeeta, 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 joo! Tehtyä. Erittäin hyvä parannus eiliseltä. Sitten meillä tullaan vielä suoraan haastatteluunkin, Allu lähtee. Alina Uskalin-Mäki haastattelussa. Mikä fiilis teillä jäi kisasuorituksesta? No ihan mahtava fiilis, että kaikki mitä haluttiin korjata, niin korjattiin tänään ja vaikka tuli yksi epäonnistuminen, niin se ei meitä kaada, että tää on ollut aivan upea kausi. Se oli ehkä parasta Lightningsia, tai oli parasta Lightningsia, mitä täällä SM-kisoissa on koskaan nähty. Mitä teidän joukkue on tehnyt tällä kaudella toisella tavalla, että te olette molempina päivinä tehneet näin hyvät suoritukset? Me päätettiin lähteä tänne voittajina ja päätettiin, että voitetaan ja se me niin tehdään. Ja me ollaan hitsauduttu yhteen tällä kaudella paremmin kuin koskaan. Ja se näkyi tuosta yhdessä tekemisistä. Mikä teidän joukkueessa on parasta? No ehdottomasti meidän hyvä yhteishenki ja
meillä on aivan upeita persoonia ja kaikki haluaa samaa, niin ei sit voi tulla muuta kuin hyvää. Kiitos Alina haastattelusta ja nyt ei muuta kuin jännittämään sitten tuloksia. Kiitos. Playbackin jälkeen SCL:n haastattelu. Tänään tapahtui just niitä asioita, mistä eilen puhuttiin, että pitää parantaa. Seuraavaksi tulossa rookit ja me ollaan syömässä. Seuraavaksi tulossa flamet. Liekit! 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 Ootte upeita! Vitsi mikä show! TikTokien tekeminen. Väliaktiviteetti. Hieno kärrynpyörä. Akseli lämpää kärrynpyörillä. Se tekee... monta kärrynpyörää sä niinku teet lämpäksi? 6. 6. Onko aina tasaluku? Suunnilleen. Ei ole niin justiinsa, mutta siihen tähdätään. Täällä on nyt vierailijoita. Moi. Kuka sä oot? Silja. Okei, moikka, mäkin oon Silja. Ei juma, pistä tohon. Mäkin oon siis Silja. Nyt me kokoonnutaan pukkariin ja lähdetään palkintojen jakoon ja mua kyllä jännittää ihan sikana. Muitakin täällä. Saatiin Blisulta tämmönen. Me saatiin Blisulta jotain suklaatia. Me oltiin kuulemma hyviä, niin kiitos. Oi vitsi, kiitos. Vitsi, kiitos kuuluu teille Blizzard. Te ootte ihania, upeita, kauniita. Hyvää suklaatia. Saaks mä? Siis söittekö te sen? Mä voin näyttää meidän kisaluukin nyt tänään. Eli tässä meidän meikki. Meillä oli tommonen silmämeikki. Tämmönen meidän kisaluuk. Jännittävissä tunnelmissa kuulkaa palkintojen jakoon menossa. Tosi jännittävää on. On. Tosi. Koska meidän sijoitus voi olla oikeesti maasta taivaaseen. Maasta taivaaseen. Niin, Fannyn kevennys kuule, koska se tulee? No, palkintojen jälkeen. Viivi. No. Mikä meininki? Hyvä, jännittää aika paljon. Yle Urheilu, ottakaa mut töihin! Joukkuekaveri Konkarini Tiian kanssa muisteltiin legendaarista vyölaukkua. Ja legendaarisessa vyölaukussa osallisena on olleet Karsu ja G. Muistatko vyölaukun? Tottahan toki mä muistan. Akseli saa vaaleanpunaisen pilssin. Jännittää niin paljon, että oikeesti mä sekoon. Kolmannelle sijalle tänään vuotisten Suomen mestaruuksien kilpailuiden tyttöjen cheersarjassa ylsi. Tampereen Pyhä! Tästä se lähtee. Kivutaan ylöspäin. Pääsee ainakin 2 mitalin juhliin ja sauna. Onhan tää nyt hieno. Onhan tää nyt hieno. Sinne meni vetäjistön mitalli, annettiin SSClle, jolle oikeasti se mestaruus tänään myös meni. Täällä on Silja. Täällä on Hilla, Vilho. Hyvä predut! Akseli on saanut mitalli värisuora, mutta me tultiin vaan sanoa sitä nyt, että saatiin tämmöset ja ei ehkä osata niin vielä iloita kaikki tästä, vaikka tää on oikeasti maailman upea juttu nyt tälleen, että saatiin SM-mitallit. Kyllä, tänään oli niin upea päivä, että niinku, on niin ylpeä olo niinku, itsestä ja joukkueesta. Tämä on niinku historia meidän joukkueelle ja seuralle. Ja mitallia me lähdettiin hakemaan kultasta, niin totta kai harmittaa,
periaatteessa tää riitti tänään tähän, joten ollaan kiitollisia siitä ja tää on ollut hyvä ja hieno kausi, mutta myös vähän haastava välillä, niin saa olla kyllä ylpeä. On tää nyt ihan hieno. Laikkarit, kiitos ja kuitti!